Asennetaan seuraavaksi ohjaintangon kannattimen korotuspala, jolla saadaan korotettua ohjaintangon korkeutta tämän palikan avulla 7 senttiä. Ensin irrotetaan tämä ohjainkannatin etuhaarukan kaulaputkesta, käännetään tuosta ruuvi ja löysytetään täältä sivusta. Eli ensin löysytään täältä sivusta kummaltakin puolen, jonka jälkeen tämä päällimmäinen kiristävä ruuvi aukaistaan kokonaan. Nyt nämä kiristyskorkki on otettu irti, niin nostetaan tämä kannatin täältä ylös. Huomataan, että vielä on jäänyt liian kireelle täältä sivulta. Sivuttaissuunnan kiristys, niin aukaistaan vielä näitä hieman. Nyt ohjaintanko on irti ja asennetaan seuraavaksi jatkopala tähän etuhaarukan kaulaputkelle. Paketissa tulee tällainen kokonaisuus, jossa on kiristysruuvi, sivuttaiskiristys ja sitten spacereita, jonka avulla vielä pystyy tarkemmin sen ohjaintangon korkeuden määrittämään. Asennettaessa korotuspalan pitää mennä täysin pohjaan. Sitten kiristetään tästä sivuttaisruuvit, kun löydetään oikea avain. Ja ei kiristetä täysin loppuun vielä tässä kohtaa, vaan laitetaan tämä ohjailla. Niin tässä kohtaa on tietenkin tärkeää laittaa tämä ohjaintanko tänne myös, tähän korotuspalaan. Eli asennetaan se. Nyt huomataan, että korotuspalan asennuksen jälkeen ohjaintangon asennus jää hieman liian ylös. Eli tämä ylin ruuvi ei kiristä kaulaputkea vasten. Tämän seurauksena otetaan yksi spaceri pois, laitetaan uudestaan ja huomataan, että nyt on korkeus sopiva. Sitten. No, se on jo koko ajan. Ai, se on päällä. No niin, hyvä. Eli täältä ohjainlaakerin kiristysruuvi sitten kiinni. Ja tämä kiristetään loppuun asti. Tuolla on toi suoja, muovi, otetaan se pois. Ja kiristetään ohjainlaakerin. Ohjainlaakerin kireyden voi tarkistaa sillä, painaa etujarrun pohjaan ja venkslaa edestakaisin. Jos tässä ohjainlaakerin kohdalla tuntuu väljyyttä, niin kiristys on liian löysä. Nyt kuitenkin ei väljyyttä tunnu, eli ohjainlaakeri on riittävän kiinni. Sitten kiristää vielä sivusuunnasta. Jotta ohjaintanko ei pyöri käsissä ajon aikana. Tässä asennuksessa yli jäi vanha kiristyskorkki, pultti ja yksi spaceri tuosta korotuspalasta. Vielä ennen kuin lähdet ajan ensimmäisen kerran, niin varmista, että ohjaintanko on tukevasti kiinni kääntämällä pyörää omaa jalkalasta. Nyt huomataan, että ohjaintanko on liian löysällä, niin tarvitsee vielä kiristää lisää. Mahdollisia ongelmapaikkoja on tietenkin itse ohjainlaakeri, mutta myös tämä korotuspala. Tässä tapauksessa ohjainlaakeri on jäänyt liian. Ohjaintangon kannatin on jäänyt liian löysä. Nyt kokeillaan uudestaan reittamasta ja ohjaintanko ei enää käänny.
Samoin jarrutesti osoittaa, että ohjalaakeri on riittävän kireä.